Joopa joo. 21. päivä. Elokuuta. Elokuuta ja kello on 7 aamulla. Tuossa näkyy se potilas, mitä meidän pitäisi ihmetellä kohta, sikäli mikäli se työmies nyt antaantuu työmaalle. Antaantuu työmaalle ollenkaan. Meidän nosto-ovi-ukko pitäisi tulla tunnin päästä. Meidän pitäisi ruveta rassoamaan tuo ovi kuntoon. Mukava aamu on. Viileä ja vähän pilvinen. Vähän pilvinen keli. Kyllä se varmaankin tullu. Se on semmonen ukko, että se on... Se on tuota niin... monitaitoinen ja kätevä ukko tekemään vaikka mitään. Se on pääasiassa sähkömies. Se laittelee näitä... Näitä niinku... talojen sähköjä, mutta sit se tekee putkihommia, rakennushommia, ihan mitä vaan melkein voi keksiä. Pääsääntöisesti se pyörittää sitä omaa sähkövirmaa, mutta sit se tekee vielä viikonloppuna aina kaikennäköistä virapeliä milloin missäkin, niin se lupaisi tulla jeleppaamaan nyt tuo oven kanssa. Katsotaan miten meidän siinä käy. Niin kuin näkyy, niin nosta ovi ukkokin tuli. Toyotan pakuutterilla. Ja ihan harvinaisen ajoissa, kun taimaalaisesta on kysymys, niin ukko tullu. 8 oli puhetta, niin tuli jo 8:30. Se on jo harvinaista Taimaassa. Saatiin jouset tuossa kiristettyä ja vielä vähän parannellaan. Siellä on muutamia noita, kun tuo ovi tulee tuommoisista lamelleista, niin täytyy niitten päitä vähän oikoa, niin se kulkee jouhevammin. Siellä on muutama tuommoinen mennyt lyttyy, mitä tuolla päitä on, niin niitä vähän täytyy takoa vielä oikoiseksi. Mutta kyllä siitä vielä ovi tullu. Joskus kun puhuttiin, että niitä farmariautoja on täällä todella vähän, niitä ei näe oikeastaan ollenkaan, mutta aika vähän on näitä pakettiautojakin jostakin syystä. Mutta tämä asentaja kulkoo Toyotan pakuutterilla. Joopa joo, hyvähän siitä tuli nosto-ovesta nyt. Kulkee kevyisesti, kun noita päitä vähän tuolta korjailtiin. Sitten lisättiin sinne tuonne, hitsattiin tuommoiset ohjuripalat tuonne, en tiedä näkyykö se kamerassa. Tuolla ne kuitenkin on. Tuommoiset, että ne ohjaa noita lamellia paremmin. Siinä oli alkuperäiset ohjuripalat, niin tuota, ne oli ohutta peltiä, että ne oli kulunut rikki, sen takia se oli särkenyt noiden lamellien päitä. Niitä vähän tasoiteltiin. Nyt kulkee kevyisesti ja kiristettiin sitä jousta. Nyt kulkoo tasaisesti. Siitä tuli hyvää. Me jouvetaankin sitten päiväkahveelle. Pari 3 tuntia siinä meni. Kello on nyt 12:30 ja päiväkahvi aika. Mitäs pikutouhua? Korvat on ihan pystyssä, se ainakin kuunteloo. Pikuu.
Mitä se kuuntelee, Piku, mitä? Mitä se Piku kuuntelee täällä? Se kuuntelee, että mitä se ukko höpöttää, niin. Piku kuuntelee, että mitä ukko höpöttää, niin. Piku, hyvä poika. Eipä siinä muuta kuin menoks. Kahvihammasta pakottaa. Tuuleskelloo, tuokohan se taas satteita tullessa. Joku tuossa kommentoikin eilen illalla, että on kuullut semmoista huua, että ulkomaalaisille olisi maanomistus tullut lailliseksi Thaimaassa. On tainnut siitä kyllä kommentoida ennenkin tällä kanavalla, en ole ihan varma, mutta se vaatii 40 miljoonan patin sijoituksen Thaimaahan ensin, ennen kuin se maan ostaminen onnistuu. Ja se maa ei riitä siinä sijoituksessa, se pitää olla jotakin muuta. Ja 40 miljoonaa patiahan on reilusti yli 1 000 000 euroa, että ei se ihan köyhimpien ihmisten juttu kyllä ole. Joopa joo! Kahvit on nautittu ja tässä on vähän siivoillut tätä tallia meidän hommien jäljiltä ja kyllä se on kumma, että vaikka on kuinka pieni homma, niin työkaluja pitää levittää hirveästi. Piti ottaa tuo toimisto tuosta pois, kun ei muuten mahtunut tikkaa tuohon. Muutetaan vähän niinku takaisin. Enkä päin tää on ollut. Mä en päin. Tää on semmonen kulkeva konttori näköjään. Niinku siinä yhdessä laulussa lauletaan rekkaukkoista. Ees konksuttaa noin. Se ei oo ihan tasainen tuo lattia. Nämä siellä alla. Tuo jalka sitten yks vähän lyhkäsempi. Joo. Hitsauskone mennään sinne kätevästi. Niin se jäi mulla kertomatta siitä Thaimaan maanomistuskuviosta vielä, että vaikka mä sen 40 miljoonaa paattia siihen sijoitat, niin et sä silti saat ostaa sitä maata kuin yhden rai, eli sen 1600 neliötä. Kalliiksi tulee semmoisen läntin omistaminen. Tai tietenkinhän niistä, kun mä en muista, oliko se johonkin valtio-obligaatioihin vai mikä, vai oliko sillä muita ehtoja sillä sijoituksella, en muista sitä. Mutta 40 miljoonaa paattia oli se summa kuitenkin, se mitä pitää siihen sijoittaa, eli yli 1 000 000 euroa, niin en usko, että se on sen väärti. Vaikka tietenkin ne sijoitukset on niin niilläkin omaa tuottonsa, mutta kai sitä olisi muuhunkin sijoitettava. Takella tietenkin joutorahaa on niinkin paljon kuin yli 1 000 000 euroa, niin ei se sille varmaan merkkaa juurikaan mitään. Semmoisille ihmisille niin se on pieni raha. Joo, alkaa olla valaamista tämäkin. Laitettava tuo koneen piuha vielä tuonne paikalle. Mitenkä se nyt oli siellä? Tuolla ja näin ikkäästi. Se on vähän liian tuolla
liikaakin lenkillä. Nyt se on aika hyvä. Tuolta takkaa vielä. Kyllä kun joku keksi semmosen sähkö, mikä on hyppysähköä, ei tarvitsisi noiden peuhien kanssa pelata. Se on kun on työmaa ja täällä on muuten kuuma täällä tallissa. Ilma seisoo. On kuin sauna. Ei paras mahdollinen työmaa. Sen kun levität yhden työmaan, niin sitä piuhaa ihan mahdottomasti. On rälläkät ja porakonneet ja kaikki mahdolliset hiomavehkeet ynnä muut. Ja jokaisella omat piuhansa, niin se on hirveä piuhaviidakko. Hitsauskonneet ja muut. Niin kun olisikin semmoista hyppysähköä, että se hyppäisi töpselistä asti noihin vehkeisiin, niin olisipa hyvää. Tai onhan sitä tietenkin noissa esimerkiksi puhelimen langaton lattaus, mutta. Se on vähän liian heikkoa virtaa. Lähtee nuo meidän putsuu paperin jämät tuulen mukaan, kun rupeaa tuuleksimaan. Painoa vähän päälle. Semmonen sähkö olisi tosiaan hyvä. Hyppysähkö. Joo. Ollaan matkalla sinne Rice Fieldille ja eilen illalla roiskatti sen verran vettä rankasti, että täytyy käydä kahtomassa siellä pellon takaa reunalla, onko se kerännyt miten vettä sinne. Aukastaan se tuluppa sieltä takaa. Joka tapauksessa. Se vielä tässä sateelee kuitenkin, niin. Ei kerää vettä suotta sen pelta. Saattais kyllä tietää niin kuivaa itellään, niin, mutta aukastaan nyt varmuuden varaksi. Mitä putosi jotakin taas? Eipä siellä ollut vettä yhtään. Se ei ole täällä ilmeisesti satanutkaan niin paljon kuin mitä kotona. Siellä on mennyt hialisko tuolla. Näkyy hännänjäljet tuolla saveessa ja varpaanjäljet. Se löytää nyt evästä tuolta riisipellosta, kun siellä ei ole vettä. Hyvältä näyttää riisi, ei mitään huolta. Antaa tuleen tuo rauhassa. Naapuriukko siitä kerkesi jo puimaan riisit. Tuolta toiselta puolelta. Se alkaa heinittymään tämä, kun ei ole tehty heinäntorjuntaa tänne nyt, kun täällä ei enää tarvii paljon kävellä. Se on muuten ilikeä puu kameran linssille, tuo tuli mieleen tuo Jamaikan serry, tää minun varjopuu. Näissä lehissä on semmoista tahmeita ainetta, kun se pikkusen hipasoo kameran linssiä, niin siinä on jynssääminen, että saa sen puhtaaksi. Riisikutojat tehnyt pesiä tuonne. Riippupesiä. Taitavia ovat kutoomaan. Hankala kuvata, kun vastavalo eikä pääse tuonne takapuolelle. Tuommoisia pesiä niillä on.
Joopa joo. Otetaanpas teiltä tuo muutama komantsi. Tuli hiki, kun tuolla kävelin peltoja ympäri. Kuuma keli, vaikka vähän tuuleskelloa, niin se helpottaa. Joo, semmosia kommentteja jäi nyt mieleen, että tuota... Mites se oli? Eilen illalla, että... Joku on nähnyt puhelinkopin siellä videolla ja arvelee, että ei ole enää toiminnassa. No tietenkin sekin on paljon mahdollista, mutta... Kyllä täällä Taimaassa vielä paljon on puhelinkoppia ihan oikeasti toiminnassa. Ja tuota... Pamokissakin on ainakin yksi tai kaksi, mitkä varmasti tiedän, että on. Ja tuota, kyllä siellä mummot käy soittamassa. Siinä entisen kasikornipankin vastapäätä on yksi puhelinkoppi. Ja toinen on siellä toisen Sevenin luona. Siellä on yksi puhelinkoppi. Kyllä ne ihan toiminnassa on. On paljon vanhoja ihmisiä kuitenkin täälläkin, kellä ei ole... Ei oo kännykkätä. Ne soitteloo sitten puhelinkopista. Sitten on semmonen... Nyt se kyllä keikahti tuo kamera syrjälleen. Sitten on semmonen kysymys, että onko minä miettinyt aurinko- ja tuulienergiata. Ja tuota... ilmeisesti se tarkoitti sitä, että onko mä miettinyt semmosia energiavaihtoehtoja kotiin. No en oo kyllä, tai miettinyt on, mutta on miettinyt sitä siltä kantilta, että siinä on kuitenkin aikamoinen touhu ja aika iso investointi pitkälle ajalle. Jos alle 30 euroa on sähkölasku, niin se kuoletusaika on suhteellisen pitkä. Tai tulevaisuudessa nyt kun sähköhinta nousee, niin se nousee sinne yli 30 euroa. Mutta se ei minusta ole vielä niin paha sähkölasku, että kannattaisi tehdä mitään. Ja sitä aurinko- ja tuulienergiaahan tullaan tuolta Töpselistäkin osittain. Tässäkin on lähellä kaksi isoa aurinkovoimapuistoa, että varmaan sitäkin sähköä meille tulloo. Ja tuota... No tuulivoimapuistoja tässä ei ole ihan lähellä, mutta kyllähän sieltä valtakunnan verkosta tullut sekin sähkö. Suuri osa Taimaan sähköstähän tehdään kaasulla ja sen takia se sähköhinta nyt on noussutkin, tai nousemassa. Ensi kuussa nousuu sähköhinta ja tuota, kun sen kaasun maailmanmarkkinahinta on noussut. Niin en ole miettinyt semmosia vaihtoehtoisia energiamuotoja ainakaan vielä näillä sähköhinnoilla. Ei minun mielestä kannata ruveta touhuamaan niiden kanssa. Niissä on kuitenkin oma huoltamisessa aina. Ja, eikä ne akustot ja laitteistotkaan ikkuisia ole. Ja, sitten kun tää on aika ukkosaltista aluetta, niin se tahtoo tuo elektroniikka olla herkkää ukkosille. Ruppee oikein paukkamaan, niin vehkeitä hajoaa sitten. Se pitäisi aina jotenkin sitten saa verkosta irti. Mutta onhan niissä paneeleissakin. Ei sitä taida oikein hyvin onnistua siinäkään hommassa. Niin ja sitten on semmonen ihan kysymys siellä, että millä kortilla ajetaan, jos esimerkiksi turisti tulloo tänne Taimaaseen, niin mikä kortti on laillinen. Kyllä se niin kuin lain kannalta on silleen, että se kansainvälinen ajokortti pitäisi olla. Ja tuota niin. Se nykyään kelepaa se 3 vuoden kortti. Ennen ei kelevannut kuin se 1 vuoden kortti. Senkin varmaan tietävät siellä autoliitossa sitten, kun hakkoo sitä korttia. Kyllä se kannattaa ottaa mukaan. Se ei ole iso investointi ja tuota, on sitten laillisesti tien päällä. Ja se kannattaa muistaa sitten noissa mopo-asioissa, että siellä pitää olla se moottoripyöräkortti. Kortti siinä kansainvälisessä kortissa, että tuota niin saa mopolla ajaa ja tietenkin autokortti sitten autolle.
Joku tietenkin sanoo, että on kelevannut Suomi-kortti ihan hyvin. No kyllähän se minullakin on kelevannut. Kelevannut, mutta eipä se aina kelepaakaan. Varsinkin turistipaikoissa, niin ne kyllä hyvinkin vaatii sen kansainvälisen kortin tai sitten se on sakko kortitta ajamisesta. Mutta se on se lainkirjain kummallinen täällä Thaimaassa, kun tuota, jos sä kärähät ilman korttia ajosta, sä maksat sen sakoon. Se riippuu vähän missä päin asut. Täällä se on 200 patia, reilun 5 euroa, mutta jossakin se voi olla 500 tai 1000 patia. Varsinkin turistialueella. Vaihtelo. Ja tuota... Kyllähän se monella turistillakin, mä tiedän, ketkä täällä paljon käy, niin ne on ajanut sitten ihan Thai-ajokortti, mikä tietenkin on kaikista semmoinen varmin systeemi, ja se käy henkilötodistuksena sitten moneen paikkaan kanssa. Ei taida ihan pankissa käy, pankissa pitää olla passi, mutta jossain niin kuin tuolla esimerkiksi terveyskeskuksessa ja semmoisissa käy. Ja monessa muussa paikkaa, missä tarvitaan henkkareita. Semmoista kommenttiosuutta oli tänne. Myö pallaillaan asiaan. Tästä on lähdettävä pörryyttelemään kotia päin. Niin kuin näkyy, niin on tiet vähän heinittynä. Siinähän se minun istuma-ämpäri on, enkä tullessa huomannut. Joku on kantanut sen jostain syystä tänne. Minä luulin, että nyt on hävinnyt minun istuma-ämpäri, mutta ei se ollut. Joku on sen kantanut tänne. Onkohan pitänyt liian kala-ämpärinä vai minä? Viiänpä se tuonne takaisin, niin on istumapaikka. Täällä on vesi noussut niin rajusti saatteiden jäljeltä, että täällä on noussut tiellekin. Sutii. Nyt ei päässyt mihinkään. Lähtihän se sieltä. Mikä älyväläys jollakin oli myllätä tämä tie? Vai onko se jäänyt traktorissa äkeet vahingossa alas, kun on lähtenyt liikenteeseen? Tien saateri myllä sillä. Jouvataan tästä kotiin. Joopa joo. Takapihan vesityshommissa tässä ollaan ja tuota... Minä olen aina mielenkiinnolla seurannut noita teidän nimimerkkiä. Suuri osa on siellä kyllä ihan omalla nimellä. Tai eihän sitä ikinä voi tietää, onko omalla nimellä vai toisen nimellä, mutta kuitenkin nimellä. Ja tuota... Sitten siellä on suurella mielikuvituksella keksittyjä nimimerkkejä. Tänään muun muassa terveisiä vaan taivaalliselle paskantajalle, kuka tuli tilloajaksi. Nää oikein hymähteli sille nimimerkille, että mistä voi keksiä tuommoisen nimimerkin Googlen palveluihin. Eihän siinä mitään. Ei se nimi miestä eikä naista pahenna, mutta joskus vaan ihmettelen. Mutta kaikki nimimerkit ovat tervetulleita seuraamaan kanavaa, ei siinä mitään.
Ei siinä mitään. Mutta jotkut on kyllä niin... Englanniksi voisi sanoa, että hilarious. Mutta niin... Eihän siinä. Jokainen valitsee nimimerkkinsä ja kaikki ovat tervetulleita. Tänään ei taida saattaa. Eilen illalla roiskautti. Roiskautti kyllä ihan kunnolla. Ja sen takia käytiin tänään sillä riisipellollakin ihmettelemässä. Tuo yksi tikku saattaa tuolla nurkassa päästä hengestään, kun tuuli heitti sen päälle sitä Monsanton tuotetta. Oho, tuo ei mennyt nyt oikein hyvin. Mutta nyt onkin sitten meidän mysteerihedelmällä kohtalon päivät. Hiikka ihmettelee siinä. Hiikki ihmettelee, että mitä tapahtuu. Nimittäin tuossa mysteerihedelmässä, mikä ei ole enää mysteerihedelmä, vaan pomelo. Niin siinäkin on nyt vähän semmoista jälkeä, että ne alkaa ne elukat sitä syömään. Niin tehdään sillä lailla, että tuosta kyllä syyä yksi marja, on niin kypsän näköinen ja punainen. On muuten sitten hyvä. Ei se vielä ihan kypsä ollutkaan, oli vähän... Täällä se roikkuu, meidän viimeinen mysteerihedelmä. Nyt leikataan se pois ja nostetaan pöydälle se ja katsotaan, että kypsyykö se. Sillä nimittäin käy täällä puussa sillä lailla, että se elukat viimein syö ennen kuin se täällä puussa kypsyy. Leikataan se pois ja nostetaan keittiön pöydälle. Katsotaan mitä tapahtuu. Mysteerihedelmän kohtalon päivät ovat koittaneet. Se on siinä. Nyt katsotaan, että kypsyykö se mokoma keittiön pöydällä. Tää on kyllä pikkusen ottanut keltaista väriä, mutta tän pitäisi olla ihan keltainen silloin, kun tää on kypsä. Mutta enpä osaa sanoa, miten tuossa kävisi. Mutta jännitys tiivistyy. Tässä oli vähän semmosia jälkiä tuolla, että ne on ruvennut ne elukat porroomaan tähänkin. Tähänkin hedelmään. Ne on samoja elukoita, mitkä tykkää syödä noita mangoja. Ja ei taho oikein mikään niihin tepsiä. En tiedä sitten, jos olisi laittanut muovipussin tähän ympärille, että ne ei pääsisi tänne, mutta kokeillaan nyt näin. Eikä tää sinänsä enää mikään mysteerihedelmä ole, tää on se pomelo, mutta kutsutaan sitä nyt kuitenkin mysteerihedelmäksi, kun ollaan siihen tykästytty. Siinäpä se nyt lötköttelö. Lötköttelö ihan itestä. Eipä hän pääse ainakaan elukat porroomaan sitä enää, kun ne ei pääse tänne keittiöön. Joopa joo. Tänne minut jätettiin taas kotmieheksi. Tekemään herkkua koirille. Siellä on kaiken näköisiä sisäelimiä ja kannoja ja vaikka mitä. Mutta eihän siinä mitään. Meiltähän tämä käy. Emäntä lähti vielä tekemään
tekemään tuota niin ruokatillauksia tuonne firmalle. Tai näköjään vielä on lähtenä. Tuossahan se pyörii. Joopa joo, mutta nyt alkaa ilta laskeutumaan pamokkiin ja koirat on tuossa vähän niinku varppeilla. Riisit on lautasilla, ne vaan haistelua, kun ei oo mitään muuta, ne ei syö sitä. Piku tuossa maistelua kanatikkua ja tuota kohta alkaa olla ruoka valmista niillä. Mutta tämä video alkaa nyt olla loppusuoralla. Kello on 7 illalla. Tuuleskello, en tiedä tuoko se taas tullessaan sateita yöllä vai mitä se meinaa. Näitä tämmösiä ylijääneitä kanatikkuja, niin koirille on ruokana sitten. Tai sanotaan, että ne on semmosia välipaloja. Varsinainen ruoka tulee sitten tuolta keitoksesta, mitä äsken käytiin kaahtomassa. Ja tuota, eipä tässä oikeastaan tällä iltaa on muuta. Itikat purro. Pitäisi laittaa savuja palaamaan. Mutta tuota, eipä tässä oikeastaan muuta tällä iltaa ole muuta kuin, että me päätetään tämä lähetys tähän ja palaillaan huomenna asiaa uudella videolla. Ihmetellään sitten, mitä huomenna tullaan. Kiitoksia kaikille kommentoijille ja kaikille katselijoille ja kaikille muillekin. Palaillaan asiaan. Moro!